kierros Teivossa 19. tammikuuta ja nyt tehdään pientä vihjepakettia tässä torstaina, eli aika lailla aikaisessa vaiheessa, mutta sitten kannattaa tarkistaa nuo poisjäännit, välistartit ja totta kai prosenttijakauman. Mennään aluksi heti Toto 5 avaukseen. Se on tasainen tammakoitos, jossa meikäläinen nostaa ykkösuosiksi numeron 6 Made in Said. Ohjaksissa Harri Koivunen palasi viimeksi parin kuukauden tauolta ja suoraan voittajakehään. Kuitenkin tasainen tammalähtö tässä kysymyksessä, semmoinen klassinen tapaus. Tasainen tammalähtö. Meikäläinen pelaa tämän riskineutraalisti usealla rastilla. Ja siihen pari nostoa. Yksi Linda Like, Seppo Sarkola. Todennäköinen keulahevonen tässä lähdössä, mutta iso kysymys kuuluu, ajaako Seppo tämän lähdön keulasta vai onko se tiedossa selkäreissu. Muita mahdollisia ja oikein hieno nosto onkin numero 8 Lisbet ja Erkki-Pekka Mäkinen. EP:n hevonen on mennyt kovissa lähdöissä viime aikoina ja nyt on kyllä tilaisuus palata voittokantaan. Totta kai kasipaana vähän haittaa voiton mahdollisuuksia, mutta siitä huolimatta EP:llä ihan hyvä sauma. Tässä kannattaa peliprosenttia ilman muuta tarkkailla. Mutta muuten tässä aika lailla lähden riskineutraalilla peräti 8 hevosen revityksellä. 1 Linda Like, 2 Heart to Heart, 4 Elegance Angelic, 5 Race Elation, 6 Made in Said, 8 Lisbet, 9 Priva Nova, 10 Anelka Rania, 11 Gathania, eli aikamoisella revityksellä tähän ensimmäiseen Toto 5 kohteeseen. Teivon Toto 5 on tiistaina taas käsillä ja koitetaan vähän kaivaa näistä lähdöistä jotain semmoista, mitä tästä suorasta listasta ei löydy. Ja avauskohde, niin tammojen ryhmäajo, niin kyllähän siinä aina on yllätystä ilmassa, en mä ainakaan osaa. Sillain, vaikka ei ne tammat on ihan yhtä luotettavia, Korit ja Ruunakin kilpailee, mutta jotenkin niissä on aina pieni oma säväyksensä. Mulle ainakin tuttu hevonen Made in Said on ilman muuta, se on tosi hyvät tartit tehnyt viimeisissään ja viimeksi pystyi sitten jo voittaankin, että kyllä mä vaikka tauolta tuli, niin oli etukäteen jo ajatus, että se menee hyvin ja päästiin ensiksi keulaan ja saatiin sitten hyvä juoksu johtavan perässä. Se on mun mielestä tällähän niitä perushevosia, mutta totta kai se ei, kuoleman paikalta varmaan se ei pysty pärjään, vaikka onkin kunnossa, mutta tässä on kyllä monta kovaa lähtijää, että eiköhän siihen johonkin hyvä väli tuu, mihinkä Harri pääsee tiputtaa. Ja no sitten mun oma ajokki Katania, niin se on kanssa hyvässä kunnossa, mutta ei vaan anna itsestään kovin tasapaksuton esitykset, että en uskalla sitä kyllä mihinkään peleihin tässä vaiheessa kelpuuttaa. Että mitä tässä muita voisi, no Linda Like, Sepolla on hevoset iskussa, niin kuin talvella vallankin, ja sillä on hyvä ykkönen, se lähtee kovaa ja sillä voi ajaa keulasta. Mutta sitten tässä on Elegance Angelic Perttusen Tapsalla, ja Tapsa ei varmaan aja keulasta, mutta se on ihan myrkyn nopea tuossa alussa, että voi tätä kiihdytystä vähän veikata, että tässä voidaan mennä alussa liiankin kovaa, kun siellä on vielä EP:kin on kasilla, niin Lisbetin kanssa. Niin kyllä mä laittaisin tähän monta hevosta. Linda Like, Elegance Angelic, Race Elation. Tikkalahevoset on kanssa mennyt tosi hyvin. Made in Said. Ja no en, tämä 9 Prima Nova, tämä on ihan outo hevonen. Ei se ole Suomessa juossutkaan vasta kuin kerran, että semmoisesta en, että sitä kannattaa vähän miettiä. Mutta näillä 4 siinä oli mun mielestä niitä perushevosia. Sitten Toto 5 2 lähtee liikenteeseen ja
Siinä on Mailin ryhmä, enintään 13 000 euroa tienanneille lämminverisille. Nostan ykköshevoseksi Ari Moilasen Lindmakerin, Hannes Rantasen valmennettavan. Tässä lähdössä selkeä ykköshevonen ja nuo ajatkin viime aikoina ovat olleet varsin hyviä ja hyviä lopetuksia hevonen on myöskin tehnyt. Selkeä ykköshevonen, mutta ehkä tuo Mailin matka asettaa pienen kysymysmerkin tähän kuitenkin, tähän lähtöön. Muita mahdollisia, 9 Papsen Sisu, ei mikään voittajatyyppi, mutta saa tarkan reissu ja ilman muuta lappukamaa. 11 Johan Näs, ehkä samalla tavalla selkäreissulla parhaimmillaan ja siitä sitten voittoon. Ja sitten se paras yllätysmerkki, 5 Secret Player ja omistaja Irina Sarin rattailla. Tässä on oikein potin tekijä tähän lähtöön, eli näillä 4 merkillä, 6 Blind Maker, 9 Papsen Sisu, 11 Johan Näs ja 5 Secret Player. No Blind Maker on suoritus varma ja nyt silloin paljon parempi. Tässä silloin Teivossa viimeksi oli se ykkönen ja siitä tuli sitä alkuhaparointia ja sitten se jäi sen jälkeen kuoleman paikalle, mikä normaalisti ei sitä haittaa, mutta se oli varmaan vähän kovempi lähtö kuin mitä tämä tämänkertainen, niin mun mielestä Blind Maker saattaisi olla jopa varma ehdokas tässä. Sen näköinen lista, että on hyvä mahdollisuus Blind Makerilla päästä ihan keulaan asti ja siitä se varmaan kyllä veisi alusta loppuun. Johan Näs, mun oma ajokki, niin se on hyvässä iskussa, vaatii tarkan juoksun ja sellaisella kirii pätkän terävästi, mutta voiko sitten noista asemista ihan voittaa, niin saas nähdä. Secret Player on kans hyvässä kunnossa, mutta vaatii tosi tarkan juoksun ja ei ole kauhean nopea lähtiä, niin vitoselta voi olla, että ei saa semmoista juoksua, mitä tarvitsisi, mutta se voisi olla semmoisia yllätyshevosia tähän lähtöön. Mutta Blind Makeri varmaksi. Sitten Toto 5 kolmonen ja tässä muutama huomio ennen kuin lähdetään ottaa parhaita hevosia. 1 Snellman Pepper, Ari Moilanen, hyvä lähtiä, mutta palaa pitkältä tauolta, enkä jaksa uskoa, että hyvä lähtö vaikkakaan siivittäisi Moilasen hevosta voittoon tässä edes selkäreissulla, eli sen kyllä skippaan ulos kokonaan peleistä. No ykkösevonen on tietysti 9 Pasha Tili, jota Jari Kinnunen sai tuulettaa sen voittoa Sulvallassa loppiaisena, ja se olikin Jarille ja taustatiimille varmasti hieno juttu, ja kelpaa tämä hevonen totta kai pikkulappuihin varmaksi. Mutta todennäköistä on, että se kyllä hieman ylikuumuu tässä lähdössä, joten mielestäni varmistuksia tarvitaan, joista ensimmäisenä pikkutauoltakin 5 Kleine Maria, Peter Lindroos, keulapaikka tai keulahevonen todennäköisimmin tässä, ja vaikka viime startti on sieltä aatonaatolta, niin eiköhän Pesku Lindroos tee keulasta sen, mitä miehen pitääkin, eli taistelee ihan voitosta parhaimmillaan ollessaan. Muita mahdollisia, 8 Joker Photo, koko ajan hyvää tulosta, mutta tietenkin tuo ulkospoori, 8 rata on se, mikä voi menestyksen estää. Hyvä hevonen on myös 10 Do It Valiant, se on Tommi Alanikkolan suojatti ja mielestäni lahjakas tapaus. Ei tämän hevosen pohja ole vielä katsottu ihan täysin. Teivon 7-6 päivänä, 7-6 sarjassa se sijoittui hyvällä tuloksella neljänneksi, sitä ennen voitto Puudenissa. Suurempiin lappuihin, jos haluaa Pashatilia tässä varmistaa. Koivusen talli tuntuu, että on semmoisessa liekeissä, että kai siitä heti täytyy Kallella Fansimania ainakin miettiä mukaan, mutta ei se nyt tällä kertaa ainakaan varma ole. Tämä onkin tasainen lähtö. Kinnusen Jarilla on lähdön paras hevonen ilman muuta, Passatilli. Voitti hienon esityksen päätteeksi Sulvallassa. Juoksun kulkukin oli vähän, joutui paikkoja vaihtelemaan ja vähän revittäänkin matkalla ja tosi hallittu voitto. Että jos se reissaaminen ei yhtään rasittanut hevosta, niin kyllä sitä voi olla hankala tässä lähdössä lyödä. Mutta nuori, vähän erilainen hevonen, niin miten tuosta reissusta sitten on palautunut, niin sen takia se ei ehkä nyt tällä kertaa käy varmaksi, kun varmaan kerää peliäkin ihan mahdottomasti, niin
tässä voisi olla Do It -valiantti on Ala-Nikkolan Tommin käsissä mennyt kyllä tosi hyvin, että se on varmaan niitä ensimmäisiä varmistusmerkkejä. Samoin on Be My Hot Stuff, niin ei ole kauhean kaukaa, niin on 76 voittajakin, niin, mutta tietysti ne, että pelkästään takarivihevosia tähän pelaisi, niin ainahan siinä on omat mutkansa. Kleine Maria teki ihan karmeita esityksiä muutaman, mutta en tiedä mitä, kuinka paljon sitten vaikuttaa, että Vellu lähti nyt pois, että kuinka iso osuus siinä oli Vellulla vai onko hevonen tosiaan jonkun jyvän löytänyt, että näitä siihen mukaan. Kleine Maria, Kallela Fansiman, Passatilli, Do It Valiant, Be My Hot Stuff. Jokerfoto mä en nyt tällä kertaa, en tuolta kelpuuttaisi ihan alkutekijöissä mukaan, että se vaatii kuitenkin kilttiä juoksua ja rata 8. Tämä on ihan kohtalaisen kova lähtö. Toto 5-4 eli on sitten Suomen hevosten aikatasoitus ja kyllä tässä itse oikeutettu suosikki on mielestäni numero 2 Huimariina. Pääsee lähtemään paalulta, sarjamääritys on kaikilla tavalla sopiva sille. Pitää olla selkeä, mielestäni noin 50% hevonen tässä lähdössä. Mutta tietenkin varmistuksia on hyvä ottaa, sillä takamatkalta löytyy numero 9 Witter. Palaa toki muutaman kuukauden paussilta ja derbysankari ei välttämättä ole ihan heti parhaimmillaan. Toisaalta Teivon hyvän tekevää syyshevosilla kyllä luokkaa riittää ja varmasti on ihan mahdollinen voiton tavoittelija myöskin suoraa tauolta. Ja sitten se pelitipsien pelitipsi tälle kierrokselle. Se on numero 11 Elias Intomieli, joka on siirtynyt Hannu Hietasen valmennukseen. Tällä hevosilla on paljon kapasiteettia, mutta on ollut pitkään starttaamattomana ilmeisimminkin loukkautumishuolien vuoksi. Porissa kiersi viimeisen ringin kolmatta rataa, ei jaksanut ihan perille asti ja hyytyi viimeisellä puolikkaalla, mutta vasta 2 starttia Hannun valmennuksesta, joten uskon, että tämä parantaa vielä tulevaisuudessa. Ja vielä takamatkan 20 linkorata, 7 rata, niin ilman muuta kuitelle mukaan yllätysmerkkinä. Toto 5-4. No nyt ainakin mun mielestä muuttuu aika lailla mielenkiintoisemmaksi tämä lähtö, että Witteri palaa tauolta. Hevonen on treenannut tosi hyvin koko talven ja mä oon ajanut paljon sillä hiittiä Teivossa ja oikein mielenkiintoista. Ei ole derbyn aikaisessa iskussa heti, mutta kyllä me tietysti odotetaan siltä jo ihan kilpajuoksua, että ei tässä mitään ylipassiivista tulla ajaa, mutta ehkä tarkasti kumminkin, että ei lähdetä revittelemään, vaikka hevonen on nopea alussa, niin mä luulen, että koitetaan ajaa parjonosta ja lopussa sitten annetaan palaa, mitä kulkee. Ja vähän vaikea veikattava. Hevonen on hieno edelleen ja saan olla koko talven terveenä. No mitä sitten näihin muihin, niin Huimariina on ollut järkyttävä hieno viime vuoden kesästä asti, että jotkut palaset on hienosti kyllä loksahtanut kohdalleen ja tuntuu, että eihän sitä pysäytä kukaan. Ja mun mielestä sitä voisi tähän miettiä jopa yksinäisenä merkkinä, että on niin hienot esitykset koko ajan tehnyt ja tuosta pääsee varmaan parhaisessa vaiheessa kärkeen ja Aku tykkää ajaa sillä tasaisen tappavaa, niin kyllä se voi olla, että on, meilläkin voi olla hankaluuksia saada sitä kiinni, mutta ainahan mä tietysti toivon, että saataisiin, mutta kyllä Huimariina tähän voisi olla semmoinen ideamerkki. Vinkahovi on tosi hyvässä kunnossa, mutta vaatii vähän tarkkaa juoksua. Teijas tulee pätkän melkein lämminverivauhtia, mutta on kengättä ollut huomattavasti terävämpi ja nyt ei kyllä enää pysty ilman kenkiä ajelemaan. Elias Intomielihän olisi kova hevonen tämmöiseen lähtöön, mutta ei ole ihan vielä parasta terää näyttänyt, että vaikea veikattava. 40 hevosilla varmaan tässä lähdössä ei kerkiä kuin siihen hyville rahasijoille. Että Huimariina olisi mun mielestä jopa varman paikka, jos Witteriäkin pelataan paljon, niin en mä usko, että me saadaan Huimariinaa vielä kiinni.
Tuota 5-peli päättyy hienoon koitokseen, missä lämminveriset enintään 32 000 euroa tienanneet iskevät yhteen. Kun katsotaan eturivin osallistujia, siinä yksi Jamison, Erkki-Pekka Mäki, niin moni voisi ajatella, että tästä varma, mutta EP:n hevosilla on viime aikoina ollut se vanha helmasynti, eli kaasu on hirttänyt niin sanotusti päälle, ja en kyllä jaksa uskoa, että hevonen, vaikka se keulassa tässä alussa juokseekin, olisi maalissa voittajana. Yritän selvittää tämän lähdön kahdella merkillä. Ne ovat numerot 5 Aqua Solenoid ja 10 MT Hope and Glory. Eli vaikka tuo vanha pelikirjasääntö sanoo, että ori tulee tammasta ohi, niin tässä mennään kyllä tyttöpari duolla tällä kertaa. Eli Aqua Solenoid koko ajan nousu kunnossa. Hävisi Teivossa 29.12. Young Moon Hossille hyvin niukasti, teki hyvän lopetuksen. Oli Turussa myöskin niukasti Young Moon Hossin takana, mutta hevonen tekee kuitenkin koko ajan nousujohteisia esityksiä. Todennäköinen juoksupaikka EP Mäkisen hevosen Jamisonin selässä, joten kyllä se pystyy siitä spurttaamaan hyvällä juoksulla aivan voittomatsiin. Hyvä varmistus on myöskin 10 MT Hope and Glory. Tässä viime aikoina on ravimedioissa puhuttu tästä talliformusta eli tallikunnosta. Ja tässä on nyt klassinen esimerkki siitä. Jari Kinnusen hevoset menevät kovaa ja hyvää vauhtia tällä hetkellä. Ja vaikka Sulvalas tulikin vain 7, niin sitä ennen Forssassa hieno kirivoitto, jossa se jätti muun muassa taakseen EP Mäkisen Jamisonin. Eli tähän viimeiseen kohteeseen numerot 5 ja 10 ja näillä sitten potin hakuun tiistaina Teivossa. Viimeinen Toto 5 lähtö. No EP1-numerolla, niin se normaalisti tarkoittaa sitä, että Jamison johtaisi, mutta mulla on ainakin niin nopea hevonen tuossa alussa, että mä uskon kyllä, että mä pääsen Jamisonin eteen, mutta sitten täytyy vähän tilanteen mukaan katsoa, että mun hevonen menee keulasta, mutta menee ihan yhtä lailla selästäkin, että miten tätä lähtöä lähti sajaan. Aqua Solenoid on tosi hyvät tartit tehnyt, että Teivossa vielä tippu vähän kenkiäkin matkalla ja teki aivan huippuesityksen siellä ja tosi kovan tuloksen. Turussa oli vähän tasaisempi, mutta mun mielestä se pikkusen ylikuohkee rata, niin se ei ollut tammalle mieleen ja ehkä se oli aavistuksen tasaisempi se esitys siihen Teivoon verrattuna. Mutta hyvät tartit on alla. Ilman muuta pitää olla lapulla mukana. Young Moon Hossi on hienon suoritusvarmuuden löytänyt, aina ollut lahjakas hevonen, mutta kovasti on semmoinen vähän juoksuriippuvainen, että tahtoo olla välillä liian meneväinen, mutta Moilanen on vetänyt kyllä hienosti. On välillä on tuuriakin mukana, mutta niinhän sitä tarvitaan, ei ilman tuuria voi pärjätäkään. Että vaikea on sitä jättää lapulta pois, kun mun mielestä silloin paras mahdollinen lähtöpaikka, mitä voi olla. No sitten se Jamiesoni, niin mun mielestä sillä on tämä kengät jalassa ja vallankin hokkikenkä jalassa, niin juokseminen on ollut tosi hankalan näköistä. En mä tiedä, miltä se kyytiin tuntuu, mutta mun mielestä se voisi olla ehkä, vaikka jättää sen lapulta tällä kertaa kokonaan pois. Mutta tietysti jos sillä voi ajaa selästä, niin miksei se tietysti lyhyellä kirillä sieltä voisi vaikka pärjätäkin, mutta on semmoinen hevonen, että EP on aika usein halunnut sillä vapaalle radalle, kun on, se on vissiin vähän raskas siellä toisten takana. Ja mitä muu? No Prince Aassi teki Porissa. Mä olin niin kuin hirmu tyytyväinen sen esitykseen, että se kierteli ulkoratoja, toki tietysti selässä ja tuli hyvin maaliin ja oli neljäs, että viime kerran juoksusta mulle ei ole ihan tarkkaa käsitystä, mutta sielläkin oli hankala lähtöpaikka, että se voisi olla tähän semmoisia ideahevosia. Se lähtee hyvin kanssa liikkeelle, mutta ei ole kans kuolemanpaikkahevonen, että miten se juoksu sitten menee. Mutta Young Moon Hossi ja Aqua Solenoid mun mielestä ne on ne, mistä tähän lähtöön lähdetään sitä peliä suunnittelee ja ne voisi riittää aika pitkälle, mutta tämä on sitten kuitenkin sillä lailla tasainen lähtö, että tässä voi yllätystäkin olla, joka voisi saada semmoisen tarkan juoksun. Truupulu on tehnyt vahvoja esityksiä, tulee sitkeästi, mutta vähän alussa tahtoo jäädä sinne häntä joukkoihin, niin en tiedä, miten tuosta sitten kolmoselta juoksu onnistuu.
MT Hope and Glory on hyvä hevonen, mutta ei olekaan ihan parasta kirjaa näyttänyt. Forssassa tuli hyvin, siellä onnistui juoksunappiin ja hevonen palkitti sen, mutta vaatii sen kiltin juoksun ja on kanssa reissannut justiin, että mitä se sitten vaikuttaa. Eiköhän siinä nyt taas ollut jotain apuja, taikka sitten viimeistenkin sekoitusta, mutta tehkää teivoon totovitosta.